Venylden mitalin, ainakin pronssin tässä naisten kisassa. Emmi Peltosen sijoitus 7. ja Viveca Lindforsin 12. Kun vuoroon tulee sitten nuoren nuori 15-vuotias Alina Tsagitova, maansa mestari, nuorten maailmanmestari ensimmäisissä EM-kisoissaan, johtaa. Lyhyt ohjelman jälkeen. Alinalla on ilahduttava, hieman tavallisesta poikkeava rakenneohjelmassa. Aloittaa koreografisella liikesarjalla ja siihen vielä yksi piruettikin väliin ennen noita vaikeampia hyppyjä. Jopa askelsarjakin vielä tähän alkuun, joka tekee rakenteesta huomattavasti vaikeamman, kun energiaa hukataan jo näihin alun muihin elementteihin. Ehdottomasti maailman vaikein ohjelma tällä hetkellä. Kyllä. Vasta nyt lähdetään noihin huippuvaikeisiin hyppyelementteihin. Mutta ne eivät petä. Erittäin vaikea kolmoisruts, kolmoisritti yhdistelmä kuin leikiten. Ja vaikeista siirtymistä tullaan seuraavaan kaksoisaksel kolmoistulppi. On helppoa, kun sen osaa. Häikäisevää. Kolmoisflippi. Ja siihen vielä kaksoishypyt perään. Kotiyleisön kannustamana seuraaviin hyppyihin kolmoisluts. Korkealle napsahtavat Alinan jokainen hyppy. Kolmoissalkkov. Osana koreografisia liikkeitä helpommat kolmoishypyt. Ja kolmoisflippi vielä. Ei voi muuta kuin. Tää on aivan käsittämätöntä. Aivan maailman luokan hyppytaituruutta. Kuin unta.
ihminen vai robotti? Ei voi muuta kysyä. Aivan käsittämätön suoritus 15-vuotiaalta Alina Zagitovalta. Kohti olympialaisia mennään ja kyllä tämä kilpailu tulee olemaan huikea. Nuorten maailmanmestari. Sanattomaksi kyllä, ilman muuta. Tässä on jo Venäjän luistelun korkein johto kuvissa. Aleksandr Gorshkov muun muassa siellä taustoilla. Kyllä hänestä ollaan kiinnostuneita ilman muuta. Mutta se mikä nyt on mielenkiintoista on se, että paitsi nämä 100 nalleja, jotka lentävät tuonne jäälle, niin vuorossa on viimeisenä tässä ryhmässä hallitseva Euroopan mestari ja maailmanmestari Evgenia Medvedeva, joka ei ole hävinnyt vielä kisan kisaa tällaista. Isompaa mittelyä, joten kyllä nyt on viritetty sellaiset tunnelmat tässä, kun nämä pisteet lyödään tauluun, että jännitystä. On ehdottoman kutkuttava tilanne ja kyllähän Evgenia tästä Alinan tuuletuksista ja yleisön suosion osoituksesta sen aistii, että puhdas ohjelma on tullut ja tietää mikä on homman tilanne, joten koska hän ei ennen ole tällaisissa tilanteissa ollut, niin todella mielenkiintoista nähdä, kuinka pää kestää. Mutta toivottavasti kestää, nähdään yhtä huikea suoritus kuin tämä. Ja sitten hän vain kiinnostaa se, kuinka pisteet sijoittuivat, kun näitä hyppyjä nakutellaan tähän tahtiin menemään. Mutta korostaisin juuri tuota koreografiaa, eli nimenomaan ohjelman rakennetta. Se, että osaa nämä kaikki huikeat hypyt, niin sen lisäksi vielä pystyy tekemään alkupuoliskolle sellaisia liikkeitä, joilla oikeasti vielä kulutetaan hieman energiaa ennen kuin lähdetään vasta niihin hyppyihin, jotka siis tuovat hyppyihin lisäkertoimia, koska ne ovat myöhempänä tuolla ohjelmassa, niin aika. Kovan laittoi pöytään, Alina. No ihan kovimmat mahdolliset. Ishevskissä syntynyt tähti on tässä apuvalmentajien ympäröimänä, kun Eteri Tutberidze on siellä jo Evgeni Medvedevan kanssa laidalla. Hän kuuluu samaan kouluun, samaan harjoitusryhmään Medvedevan kanssa, koska venäläiset huiput harjoittelevat tässä samassa ryhmässä lähestulkoon kaikki. Alina Zagitova on tullut komettana kyllä tähän taitoluistelun taivaalle tuikkimaan ja kyllähän tämä oli sellainen näytös siitä, mitä kaikkea taitoluistelussa voidaan tehdä 4 minuutin aikana, että oksat pois. Johtopisteet ovat Karolina Kostnerilla 204-25. Zagitovan ennätys on 223. Se menee ilman muuta rikki. Ei voi muuta epäillä. 105.7 kauden ennätys vapaa-ohjelmasta pelkästään vapaa-ohjelmasta. Hän saa samat pisteet kuin muut kokonaiskilpailusta. Ja sitten siihen vain plusmerkkiä lyhytohjelman pisteelle, niin päästään kyllä hänen uuteen ennätykseensä, joka on 238.24. Ja näin ne pisteineen Zagitova menee johtoon. On selvää tällä hetkellä se, että Kostner tulee saamaan pronssia ja se kumpi kohta vuoroon.